No kyllähän arvot kaikilla meille, jotka on pelastustoimessa ja ensihoidossa oltu kenttätyössä, niin varmasti tulee niitä tehtäviä, jossa yksilön koskemattomuutta, suoja on räikeästi rikottu. Meidät on kutsuttu sinne auttamaan myös näitä niin sanottuja pahantekijöitä. Kyllähän se niin kuin varmasti on sellainen asia, joka koskettaa meitä jokaista siellä, mutta silloin tulee nämä niin kuin meidän inhimillisyys, ammatillisuus ja luotettavuus. Me autetaan kuitenkin kaikkia avun tarvitsijoita, myös niitä, jotka on myös toisia vastaan räikeästi rikkonoikkeen esimerkiksi yksilön suojaan. Ne tulee selkäytimestä, niin se pitää ollakin siellä. Me emme lähde ketään kategorisoimaan tai siinä vaiheessa, kun tilanne on päällä, niin miettimään siellä. Mutta totta kai tämä on niinku semmoista niinku yksilön ja yhteisön kannalta tärkeää, että nämä asiat käydään myös niinku jälkikäteen niinku läpi siellä sitten. Mutta se on niinku se, mitä meidän ammattillisuutta, mitä mä haluan korostaa siellä, että me ollaan aina luotettavia ammattilaisia joka tilanteessa. Arvoja varmasti käydään totta kai meillä niinku peruskoulutuksessa, toivottavasti myös niin kuin työpaikoilla muuta, mutta kyllähän tämmöisten niin kuin raflaavien tilanteiden jälkeen niin korostetaan sitä, että mikä se on niin kuin se meidän rooli tämmöisenä turvallisuuden tekijöinä on siellä toimia yhdenvertaisesti kaikkien kanssa, niin kyllähän siellä nämä niin kuin meidän pelastustoimen arvot nousee, mutta ihan niin kuin tämmöiset niin kuin normaalit oikeusvaltion periaatteet niin erittäin vahvasti esille siinä, että ja mun mielestä se on niin kuin erittäin hyvä käydä myös asioita niin kuin läpi ja myös keskustellen siellä, että mitä se meidän työ oikeasti on siellä, kuinka me vaikutetaan ihmisiä ja koko yhteiskunta. Oma työnkuva tällä hetkellä on hyvin pitkälti myös niin kuin pelastustoimen hallintotyöskentely siellä. Ja se on mun mielestä niin kuin arvoista, kun puhutaan, niin ne on niin kuin pieniä konkreettisia käytännön tekoja. Ja tärkeintähän siinä on näyttää esimiehenä esimerkkiä, mutta mun mielestä tärkeintä, kun puhutaan arvoista, että antaa myös, kun noudatetaan niitä yhteisön, organisaation yhteisiä arvoja, niin antaa myös niin kuin jokaisen yksilön korostaa heidän omia näkemyksiään, arvojaan, tuoda sitä omaa minäkuvaa, rakentaa siinä ja että he pystyvät antamaan sen oman parhaan mahdollisen panoksensa siihen työyhteisöön. Se on mun mielestä niin kuin tärkeintä. Ja esimiehen rooli on aina ollut se rohkaisija, kannustaja siinä. Kyllä me jokainen kuitenkin työskennellään sillä omalla persoonalla siellä. Minusta on erittäin tärkeää, että se on meillä niin kuin myös sitä ammatillisuutta siinä, että me kuunnellaan erinäköisiä näkemyksiä, ajatuksia siellä. Se tuo sitä, niin kuin kasvattaa koko yhteisön ammatillisuutta siellä. Mutta totta kai ilman muuta, kun ollaan siellä niin kuin akuutissa tilanteessa, silloin toimitaan meidän työyhteisön pelastustoimen arvojen mukaisesti muuta, mutta arvoja ja yhteisön pystyy aina kasvaa ja oppia ja siihen tarvitaan niitä yksilöiden näkemyksiä ja sitä yksilöiden hyvää ajatusten virtaa.